Hei, tässä on enää muutama päivä aikaa tämän vuoden Hugo-ehdokkuusasettelulle, joten mä ajattelin, että no miksi mä tekisin jonkunlaisen videon. Yritetään saada ehdokkuuksia, ei pelkästään tietenkään nörttikulttuurivisalle, vaan ihan niin kuin suomalaisille tekijöille. Viime vuoden Glasgow Worldconissa oli hirvittävä määrä suomalaisia faneja, monta sataa. Siitä huolimatta ainoa suomalainen teos, joka pääsi ehdolle, oli Alan Wake 2. Erinomainen peli, ei siinä mitään, mutta vähän sääli, että tosi moni muu tekijä jäi ilman. Joten kaikkihan tietää, että viime vuonna jäseninä Glasgowssa olleet saa myös ehdokkuusasetteluoikeuden, eli nomination rightin, tämän vuoden Worldconiin. Eli jos te haluatte, että suomalaiset pääsee vielä kivemmin esille, niin ehdottakaa jotain suomalaista tekijää. Ehdottakaa artistiksi vaikka Maija Hahtoo, todella mainioita teoksia. Ollut myös Glasgowssa esillä, joten varmasti ihmiset vois tunnistaa. Suomesta löytyy esimerkiksi mainioita podcasteja, tietenkin Tähtivalta-podcasti on hyvä, mainioita lehtiä, siellä on se Tähtivalta, Spin, Portti, mitä näitä nyt on. Ja toki jos keksitte muita teoksia, nyt ei tällä hetkellä löytynyt niin kuin omasta takaa tai yhteistyökokouksessakaan tullut kenellekään mieleen, mitä kotimaisia teoksia olisi viime vuonna ilmestynyt, jotka olisi. Mutta hei, jos tiedätte jotain lyhyttä fiktioa, pitkää fiktioa, joka on ilmestynyt esimerkiksi englanniksi, niin ehdottakaa sitä. Ja tietenkin henkilökohtaisesti, jos voitte ehdottaa sinne Best Game or Interactive Work-kategoriaan nörttikulttuurivisaa, Kikacho-quizia, niin arvostaisin. Mutta jos ette mua usko, niin kuunnelkaa viisaampia vanhempia fandomin jäseniä, esimerkiksi Jukka Halmetta. No eikö kaikkien Jukka kannata sitten tietenkin laittaa ehdokasasetteluun jotain? Ehdottomasti kannattaa. Hei, kiitos Jukka tosi paljon. Ja siinä kuulitte, älkää mua uskoko, kuunnelkaa Jukkaa ja ehdottakaa nörttikulttuurivisaa ja muita tämän vuoden Hugo-ehdokkuuksiin. Ei tässä muuta kuin nähdään visassa. Moro!